Kuinka paljon englantia puhuvat suomalaiset YouTubettajat oikein tienaa? Tänään mä tulen oikeasti katsomaan, kuinka paljon ne ihan tarkkaan ottaen tienaa. Viime videossa mulla tuli aika paljon palautetta siitä, että mä katsoin pelkästään näyttökerrat, enkä mä ottanut huomioon mitään muita. Mutta tänään mä tuun ihan yksinkertaisesti katsomaan verotiedoista. Tai siis yritystiedoista. Mä en tule katsomaan ihan verotiedoista, koska aika monesta ei löydy mitään. Mutta tää on varmaan se, mitä ihmiset halusivat. 5 eniten tilattua suomalaista YouTubettajaa. En ottanut mitään Bravstarsia, koska se ei ole YouTubettaja, se on yritys, joka, niin, joten mä otin vaan yksityishenkilöt, joo. Ja mun tosiaan tässä nyt tänään 5. Mä tosiaan mennään katsomaan, kuinka paljon Audi Katariina tienas viime vuonna. Okei, eli hyvin yksinkertaisesti täältä pystyy katsomaan, eli Finderista pystyy katsomaan, kuinka paljon yritystiedot, mä en tiennyt, mikä sen nimi oli, mutta pystyy katsomaan täältä Audica Cleanin Oy, ja etti vaan sen nimellä, niin löystää. Joten tästä tosiaan näkee, että viime vuonna liikevaihto, huomioikaa, että liikevaihto on eri kuin liikevoitto, mutta siis liikevaihto on 1,1 miljoonaa euroa. Tilikauden tulos oli 129 tonnia. Viime vuonna se oli näköjään 600, tai siis 2022 oli 614 tonnia ja 237 tonnia. Mutta tosiaan joo, liikevaihto 1,1 miljoonaa. Mä en ihan tiedä, että onko tilikauden tulos tarkoittaako se, että mitä jää yritykselle, vai onko liikevaihto, niin kun, mä en oikein tiedä, mä en ole ihan varma, mitä tää toimii, mutta ihan tosi paljon. Tosiaan mä verotiedosta aika monen tyyppi niin kun ihmisen niin kun ei näy, koska yleensä on yli 10 000 euroa, mitkä mainitaan. Joten mä oon ottanut nämä niin kun firmat, koska aika monella näistä isommista YouTube-kanavista on myös oma firma. Mutta tosiaan Auri on tilannut noin 1,1 miljoonaa viime vuonna liikevaihtoja. Tilikauden tulos on tossa. Toivottavasti tämä nyt kelpaa teille. Ja seuraavana meillä on vuorossa Pongfinity. Ja Pongfinity on huikealla. Ja täältä näkee, mulla on tosiaan tämmönen täällä, niin Pongfinityllä on yhteensä 4,5 miljoonaa tilaajaa, ja ne on tienannut huikeat 482 000 liikevaihto, ja tilikauden tulos on 65 tonnia. Mä en tosiaan tiedä, että niin kun, kumpi, onko tilikauden tulos, mä en usko, että se on ehkä mitä jää firmalle käteen, tai sille. Mä en ole ihan varma, miten tämä toimii, mutta tässäkin ne molemmat, ja ne, jotka tietää tarkemmin, niin tietäkööt. Mutta näin yksinkertaisesti voi sanoa, että liikevaihto on about 500 000. Mutta tosiaan mä en ihan kaikkia tarkkoja tietoja, kun niitä ei vaan löydy verotiedosta. Joten tässä pystyy katsoa ainakin, kuinka paljon, niin kuin, mä oon aika varma, että Pongfinity ei tee mitään muuta kuin YouTubea, joten tämä näkee suoraan, että Pongfinity tienaa tämän verran YouTubesta. Näköjään paras vuosi on ollut 2022, jolloin ne tienasi 553 000 liikevaihtoa, ja tilikauden tulos oli silloin 170 tonnia. Ja itse asiassa aika mielenkiintoista on noin kaikki Ronipäkit ja muut, niin se tosiaan tuun tekemään oman videon vielä, koska se on sitten niin tarkempi, sama kuin vielä videoista mä tuun tekemään, mutta tarkemmat tiedot sitten. Mutta joo, tämän verran tosiaan Pongfinity tienaa, ja mennään sitten seuraavaan suoraan, eli se on The Relaxing End, joka on huikealla tilausmäärällä nimittäin 9,5 miljoonaa tilaa, ja mä oon skipannut pari täältä, kuten Angry Birdsin ja Asoon, koska mä en ihan varma, että onko tää muka edes suomalainen. Jos tää on suomalainen, niin sori, mutta tässä lukee jotain arabiaa, niin mä skippasin sen. Niin mä otin tosiaan tän The Relaxing Endin. Ja The Relaxing Endillä oli viime vuonna liikevaihto 395 tonnia, ja tilikauden tulos oli 50 tonnia, ja 2022 oli 161 tonnia, ja liikevaihto oli 500 000 euroa. Joten voi sanoa, että aika hyvin on mennyt, mutta kun mä en tosiaan, no on näköjään alempana, mutta tosiaan mä en ihan tarkkaan tiedä, kumpi on se, niin kuin, koska liikevaihto on eri kuin liikevoitto, liikevoitto on eri kuin tilikauden tulos ehkä. Mä en ole ihan varma. Mä katsotin tätä Finderista, niin mulla ei mitään haju, mitä tää toimii. Avaan tein tämän. Mutta joo. Ei kai siinä hirveästi mitään muuta. Tosiaan The Relaxing End on tosiaan mulle niin tunnettu, mutta sehän ei ole itse asiassa suosituin. Nimittäin tää on tämmönen tyyppi, jota ehkä edes tiennyt, että se on suomalainen, mutta katsotaan se kohta. Mutta seuraavana mulla on tiedossa Hydraulic Breath Channel, joka on varmasti se ehkä tunnetuin suomalainen, niin kuin kaikki tietää, että siinä on tosi paljon tilaajia. Ja silloin tosiaan 9,8 miljoonaa tilaajaa, anteeksi. Niin, ja eikö se ole joku Lauri? Mä en muista sen sukunimeä, mutta Lauri tosiaan. Ja tässä tosiaan näkee, että HPC Entertainment Oy, eli niin, Hydraulic Breath Channel Entertainment, viime vuonna liikevaihto oli 441 tonnia ja tilikauden tulossa oli 153 tonnia. Tietenkin tässä ei pelkästään YouTubesta, tietääkseni tekee kaikkea muutakin, mutta tämä on sen
kuinka paljon se tienaa. Ja mä en tiedä, onko siitä muita, mutta mä nyt otan tän. Mä toivon, että tämä nyt riittää, koska mä en keksi mitään muuta. Koska veroteorista ei hirveän monen niin löydy. Koska mä en ole varma, pystyykö se ottaa pois. Mutta ainakaan verotietoa ei pysty ottaa, niin kuin näitä ei pysty ottaa pois mitenkään. Mutta tosiaan joo, 41 tonnia viime vuonna. Ja tästä voi laskea, että aika hyvin on kyllä mennyt. Että 1 000 000 liikevaihto melkeinpä 2 vuodessa ja niin edes poispäin, että tietenkään se ei tarkoita, että sen tilillä on vaikka viime vuodelta 441 tonnia. Se ei tarkoita sitä, mutta se tienasi tuon verran, mutta aika moni varmasti meni firmalle. Joo, mutta joo, tuon verran tosiaan Hydraic Prestsen, mä en tosiaan, joku Lauri sen nimi oli, mutta kuitenkin Lauri, joo, huuhen silta näköjään. Mutta viimeinen tosiaan tässä videossa, minkä tuun käymään läpi, on tämmönen, joka on varmasti tosi monelle TikTokissa tuttu, joka tekee tämmöisiä animaatiojuttuja nimeltään Rubber, että varmasti tunnistatte, ottakaa mä siirrän opeen vähän tota tommosesta kuvasta. Tekee semmoisia jotain hauskoja animaatioita, niin joo. Ja sen nimi oli Hanses, Robert Hanses, ja itse asiassa oli näköjään tilikauden tulos oli itse asiassa miinuksella 15 tonnia, koska se ei itse asiassa YouTube-videota vuoteen, mutta tosiaan tässä näkee, että se tienasi 23-26 tonnia. Mutta tosiaan tämä on, ei varmasti monet tiedä, tämä on tosiaan suomalainen kanava. Mutta tässä ei hirveästi ole kyllä mitään niinku, erikoista oikeastaan, koska ei ole niinku tehnyt kuin 2 vuotta. Mä voin toki vielä katsoa tässä videossa ihan, että jos mä löytän verotiedoista nämä kaikki, mutta tässä näkyy nämä. Mä voin etsiä nyt tässä välissä näiden verotiedot, joten katsotaan, jos mä löydän yhdenkään. Kenenkään muun kuin Aure Katariinan, ja Aure Katariina tienasi 120 tonnia viime vuonna. Tosiaan tää oli ainoa, kenestä löysin. Kuten mä sanoinkin, hyvin moni ei ota niitä ulos, vaan jättää ne niin kuin firmalle ja tälleen, niin sitä ei niin kuin näy mistään. Sen tosiaan mä voisin soittaa jollekin virastolle ja soittaa sieltä. Sillähän voi kysyä aina, se on silleen. Mutta mä en ole ehkä niin pitkää aikaa käyttävä, sori nyt siitä, mutta mun mielestä mä niin kuin aikaa kattavasti kävin tosiaan läpi 5 niin kuin tilatuinta suomalaista kanavaa. Tosiaan täältä näkee, niin, että niin kuin täällä Top 10 on aika monta tämmöistä firmaa, joita niitä mä en kattonut, mutta kävin läpi nämä 5 suosituinta yksityishenkilöä, joten mä toivon, että tää teille kelpaa. Mä tuun varmaan tekemään vielä ainakin näistä tämmöistä firmajutuista samanlaisen videon kuin, tai samoista tyypeistä kuin siinä viime videossa, mutta se mä käyn nyt niin kuin läpikohtaisemmin, koska siitä tosiaan kritisoitiin, ja ihan kiitos siitä kritisoinnista. Se oli ehkä vähän helposti tehty, joten toivottavasti tää oli teidän mielestä parempi. Kommentoikaa tosiaan, että tykkäsitkö tästä videosta. Haluatteko nähdä vielä ainakin yhden tämmöisen videon, missä mä käyn ne aikaisemman videon jutut läpi. Mutta mä varmaan lopetan tosiaan tän jo tähän. Että toivottavasti tykkäsit tästä paremmasta versiosta. Heittäkää tykkäys, jos teitte niin. Ja tilatkaa kanava, jos tykkäsitte myöskin. Ja näin pois päin. Nähdään joskus toivottavasti ensi videon parissa, joka tulee huomenna. Moi!